Tämä on nyt sitten ensimmäinen Sauli Niinistön aikana valmistunut puolustus- ja turvallisuuspoliittinen selonteko. Kyllä. Mitkä on tämän selonteon päälinjat teidän mielestänne? Päälinja on varmasti katsoa tätä globalisaation ylipäätään maailman kehitystä, joka on aika lailla nopea, aika lailla arvaamatontakin. Ja siihen on ehkä ollut helppo asemoitua niin, että pienen maa, ettei se nyt pientä maata niin liikuttele, jos suuret liikkuvat, mutta kyllä se vaan liikuttaa ja siihen varautuminen on yksi selkeä päälinja. Se tarkoittaa sitä, että me pidämme mahdollisuuksia auki ja me haemme yhteistyötä. Ja yhteistyötä tässä haetaan nyt niin NATO-kumppanuuden, Euroopan unionin kuin erityisesti Pohjoismaiden Nordefcon puitteissa. Kansainvälinen yhteistyö todella on vahvasti esillä tuossa selonteossa ja erityisen vahvasti siinä on esillä tämä Pohjoismaiden yhteistyö. Kyllä. Mistä se johtuu? Luulenpa, että suurin syy on luontainen yhteys, siis maantieteellinen ja myöskin perinteinen pohjoismainen yhteys. Me olemme kovin samantyyppisiä yhteiskuntia ja olemme järjestäneet asioitamme aika lailla samalla tavalla myöskin puolustussektorilla. En nyt tarkoita liittoutumisia, jolloin se on oikeastaan luonnostaan lankeavaa yhteistyötä. On myös sanottu, että kun kansalaiset suhtautuvat pohjoismaiseen yhteistyöhön, sotilaalliseen yhteistyöhön erittäin myönteisesti ja suunnilleen inhoavat NATO-yhteistyötä, niin tämä pohjoismainen yhteistyö avaa väylän syventää yhteistyötä NATOn kanssa, koska monet pohjoismaista kuuluu NATO, Tanska ja Nori. Pitää paikkansa ja Islantikin. Samanaikaisesti ei voi sanoa, että kyllä pitkälle menevää pohjoismaista yhteistyötä ja että ei NATO-maiden kanssa. Se yhtälö ei toimi, koska nuo kolme maata ovat NATO-maita. Mutta kyllähän meillä on monasti eduskunnankin hyväksymällä tasolla myöskin NATO-kumppanuuksia, kumppanuuteen liittyviä toimenpiteitä ja ohjelmia hyväksytty. Jotenka ei siinä tarvittaisi NATOn kanssa yhteistyöhön ollenkaan tällaista pohjoismaista välittäjää. Että voidaanko kuitenkin sanoa, että pohjoismainen yhteistyö ja NATO-yhteistyö ovat tietyllä tavalla saman kolikon kaksi puolta, että samalla kun me syvennämme yhteistyötä pohjoismaisesti, niin siinä tavallaan ohessa tulee tietysti yhteistyö NATOn kanssa. Siinä tulee tiettyyn rajaan asti varmasti samantyyppisiä asioita, niin kuin tulisi Euroopan unionin maittenkin kanssa. Mutta epäilemättä sitten jossain yhteydessä syntyy tällainen NATO-katto, joka estää liittoutumattoman olemasta mukana. Nythän esimerkiksi Islannin ilmavalvonta-asiasta keskusteltaessa on käynyt ilmi, että mihin asti liittoutumattomien Ruotsin Suomen toimenpiteitä toivotaan. Eli siinä, aika vaatimattomaan tasoon asti. Eli siinä Suomi liittoutumattomana maana ja Ruotsi myös ovat menneet niin pitkälle kuin se tässä roolissa on mahdollista mennä. Juuri tässä yksittäisessä asiassa. Mikä on tämän selonteon jälkeen, muuttaako tämä meidän suhdettamme jollakin tavalla NATOon? Ei, tässä vahvistaa hallituksen jo tekemä linjaus. Ei siinä tapahdu mitään merkillistä muutosta, mutta NATO-yhteistyötä kylläkin, tätä kumppanuuden kehittämistä myös tässä selonteossa suositaan ja kannatetaan. Se on osa tätä kansainvälistä sotilaista. Se on eräs niistä verkostoista. Tässä selonteossa kannetaan huolta siitä, että mikä on puolustusvoimien puolustuskyky sen jälkeen, kun puolustusvoimauudistus, joka uudistaa rakenteita voimakkaasti nyt vuoteen 15 asti, niin mikä on se puolustuskyky sen jälkeen? Jaatteko tätä saman huolen? Se on itse asiassa kirjoitettu sisään tuohon selontekoon. Kysymys on silloin rahasta. Tässä selonteossa nyt selvästi täysin yksimielisesti lähdettiin liikkeelle siitä, että on kolme perusperiaatetta, joihin meidän puolustuksemme perustuu. Ne ovat liittoutumattomuus, yleinen asevelvollisuus ja aluepuolustus.
Yhtä lailla selväksi tuli, että nämä kolme perusperiaatetta kyetään pitämään yllä suunnilleen näillä resursseilla vuoteen 2015. Mutta että sen jälkeen puolustusvoimille tulee talouden suhteen tiukkaa ylläpitää tämä kolmio. Ja näin ollen vuonna 2015 joudutaan sitten vastaamaan siihen kysymykseen, että miten se ylläpidetään. Täytyy muistaa, että tämä selonteko näiden periaatteiden kohdalta ulottuu paljon pidemmälle kuin vuoteen 2015. Tämä hallitus kuitenkin tuntuu jättävän niin kuin päävastuun ja konkreettiset toimet seuraavalle hallitukselle, miten nämä ongelmat voitetaan. Presidentin toimikausi kuitenkin jatkuu pitempään kuin tämä hallituksen toimikausi. Oletteko te se viimeinen lukko ja katsotteko te sen perään, että puolustuskyky ja valmius säilyy uusissa olosuhteissa? Niin minä olen ollut vahvistamassa näitä kolmea periaatetta, jotka koko hallitus vahvisti myöskin pidemmälle ajanjaksolle kuin pelkästään omalle kaudelleen. Ja jos sitten ajatellaan seuraavaa hallitusta, niin minä en ole kuullut poliittiselta kentältä sellaisia ääniä, joissa nämä kolme periaatetta haluttaisiin kiistää, josta vedämme sen johtopäätöksestä, niin halutaan ylläpitää. Ja silloin tuo rahapuoli tulee väistämättä seuraavan hallituksen ja eduskunnan eteen. Nyt hallitus ehkä ymmärrettävästikin ajatteli sillä tavalla, että se ei lähde kuitenkaan numeerisesti sitomaan seuraavan eduskunnan ja hallituksen käsiä. Onko teillä arviota, minkälaista rahasummista on kyse, että tuo puolustuskyky voidaan pitää yllä? Se on ilmeisesti hivenen nouseva aina tuonne vuoteen 2020 asti. Sanoisin, että kun meillä on puhuttu paljon puolustusmäärärahojen tasosta, sehän oli tuolla, se alennettiin tänne, nyt se nousisi reaalisesti takaisin jonnekin sinne kahden luvun puoleen väliin. Ja te olette sitä mieltä, että tällainen tasokorotus tai tällainen lisämäärärahoitus tarvitaan? Minä olen sitä mieltä, että nämä kolme periaatetta on turvattava. Ja sitten 2015 on katsottava, mitä se rahassa tarkoittaa. Eli tämä on se sanoma sitten, jota presidentti Niinistöllä on seuraavalle hallitukselle. Kyllä. Selvä. Jos mennään vielä hetkeksi takaisin tähän turvallisuuspolitiikkaa, niin tässä todetaan ja käsitellään aika laajasti myös niin sanottuja uusia turvallisuusuhkia. Miten tärkeänä aihepiirinä te pidätte tätä? Se nousee selvästi yhä tärkeämmäksi. Nythän puhutaan paljon kyberturvallisuudesta, jota sitäkin varten Suomessa valmistellaan erillistä ohjelmaa. Infrastruktuuri kehittyneessä yhteiskunnassa on aina hyvin haavoittuva. Me olemme myöskin nähneet suoranaista mediataistelua, joka esimerkiksi Lähi-idänkin tapahtumien yhteydessä tai arabikeväässä oli varsin merkittävässä asemassa. Tällainen suojausvalmistelu, sen merkitys minusta on kasvamassa, että suojaudutaan mahdollisimman monialaisesti, eikä välttämättä se tarkoita perinteistä sodankäyntiin suojautumista, vaan paljon muutakin. Mikä on kuitenkin puolustusvoimien rooli uusien uhkien torjumisessa? Olen jossain yhteydessä saanut käytyä sellaisen keskustelun, josta ymmärsin, että puolustusvoimilla saattaisi olla ainakin tällaista konkreettisempaa suojamekanismia. Tarkoitan infrastruktuurin suojamista ja mahdollisten vaurioiden varalta suojautumista ja niin edelleen. Saattaa olla, että tässä puolustuksella olisi hyvinkin suuri merkitys, ja siihen kyllä viitataan tuossa selonteossakin. Hyvä. Lopuksi sitten pyytäisin ihan ytimekästä kiteytystä siitä, mikä on tämän selonteon jälkeen teidän mielestänne Suomen ulko- ja turvallisuuspoliittinen linja, lyhyesti kiteytetty. Se on hyvin vakaa linja, kuitenkin epävakaassa maailmassa joka muuttuu.
Ja sen vuoksi tämä vakaan linjankin on oltava sellainen, että se jättää tilaa ja mahdollisuuksia. Mutta mitään perustavaa laatua olevaa linjanmuutostaan tässä ei sinänsä tapahdu, eikä meidän olosuhteemme ole perustavaa laatua olevalla tavalla pitkään aikaan muuttuneetkaan.